haastateltavana Korhosen Jarmo. Jarmo Korhonen, joka on tänä vuonna itse ehdokkaana eduskuntavaaleissa. Oikein mukavaa lauantaipäivää, Jarmo, sinulle. Oikein mukavaa lauantaipäivää ja kiitos sain mahdollisuus tulla. Minua on aina vaivannut se, kun sinun kotimaakunnaksesi kerrotaan Savo, mutta koskaan en ole kuullut tarkemmin, että mistä päin Savoa olet ihan syntyjäsi. No, oikeastaan mä oon ihan pohjois-karjalainen, eli olen syntyperäinen karjalasjuurinen, eli Joensuusta. Ja sitten joku juttu toi sinut Pohjanmaalla. 17 vuotta sitten tulin Keskustan Etelä-Pohjanmaan piirin toiminnanjohtajaksi, sitten Kyösti Virrankosken vaalipäälliköksi Euroopan parlamentin vaali hänen avustajakseen, Anneli Jäätteenmäen vaalipäälliköksi ja sitä kautta sitten 12 vuotta keskustan piirin toiminnanjohtajana ja 4 vuotta keskustan puoluesihteerinä ja lapset on siellä käynyt koulut ja kasvaneet ja yksi poika on syntynytkin Seinäjoella se 17 vuoden aikana. Ja voi sanoa, että Etelä-Pohjanmaata on kierretty 17 vuotta 10 000 kilometrien ja satojen talojen ja tuhansien talojen verran. Tuo keskustapuolueen puoluesihteerin paikka 14 vuotta, se oli varmasti aika tuulinen, mutta se oli sellainen näköalapaikka poliitikolle. Kyllä se 4 vuotta niin kuin opetti ihan täysin. Eli siinä näki, kuinka suomalainen yhteiskuntajärjestelmä toimii ja kaikkein tärkeintä se oli se, että keskusta onnistui viime eduskuntavaaleissa saavuttamaan ensimmäisen kerran 101 vuoteen suurimman puolueen aseman suurimmasta puolueesta. Eli voi sanoa, että se oli historiallinen tulos vuoden 2007 eduskuntavaalitulos, eli keskusta onnistui jatkamaan pääministeripuolueena ja sen kautta sitten tähän suomalaiseen yhteiskuntaan on keskustalinjalla voitu vaikuttaa. Muistako oikein, että Mari Kiviniemi on nyt siirtymässä Uudenmaan vaalipiiriin, eli sitä tavallaan hänen äänensä Pohjanmaalla sitten tulee vapaaksi? No Mari Kiviniemi siirtyi jo 2007 vaaleissa Helsinkiin, eli hän on Helsingin ehdokkaan, että siellä on kaikki istuvat nyt kisassa mukana ja me sitten haastajat myöskin ja Vaasan vaalipiirissä on kilpailu rehtiä, mutta tiukkaa ja siellä on tavoitteena saada 1 lisäpaikka keskusteluun. Kuinka paljon Jarmo Korhonen tuijottaa noihin ennakkokalluppeihin ja kuinka paljon annat arvoa niille? En tuijota kalluppeihin ollenkaan, koska kallupit on kalluppeja ja 1 kalluppi on vain ratkaiseva, eli vaalitulos. Eli itse kierrän nyt joka päivä. Tänäänkin aamulla lähdin Seinäjoelta, kävin Isojoella, Kauhajoella, Seinäjoella. Tuossa Soinissa pysähdyin ja sitten olen nyt täällä ja täältä jatkan sitten tuuriin. Sieltä Alavuudelle ja vielä Seinäjoelle ja matkaa tulee sun 400 kilometriä, 500 kilometriä tämän päivän aikana ja perunaa 1000 kiloa ja esitteitä menee satoja kappaleita tämän reissun aikana. Niin, millä lailla tuo peruna on kuulunut sinun elämään sitten? Onko se liittynyt jollakin lailla jossakin vaiheessa työelämään tai muuten vai onko se vaan nyt sitten näiden perunakellari-kohujen kautta tullut mukaan? No, perunahan kuuluu aina, että sehän kasvaa suomalaisessa maaperässä, se viljelee suomalainen viljelijä ja se on aina pitänyt suomalaisen hengissä yli pahimpien aikojen ja voi sanoa, että haluan omalta osaltani antaa täyden arvon suomalaisille puhtaille elintarvikkeille ja peruna on parasta ja olen nyt jakanut Isojokista ja Rosamundaa ja sitten Alahärmälästä Ankohia ja kyllä vastaan tullut hyvä, eli siitä mistä puhuu, niin sen puolesta pitää myös tehdä käytännön hommia ja perunan osalta haluan korostaa perunan merkitystä. Riisit ja pastat ja muut tulee ja menee, mutta peruna säilyy. Se kasvaa suomalaisessa maaperässä. Vaikka keskustaa ollaan useinkin oltu viemässä kaupunkeihin, mutta kuitenkin viljelijäväestön joukossa tuo kannatus taitaa olla suurinta ja Pohjanmaalla maanviljely, niin peruna kuin kaikki muukin viljely, on vielä aika merkittävässä roolissa. Kyllä siis koko Etelä-Pohjanmaa elää maatalouden varassa, eli voi sanoa, että siellä on erittäin vahva viljelijäväestö, joka saa toimeentulon. Siellä on sitten Atrian tuotantolaitokset, Valion tuotantolaitokset, konepajateollisuus. Voi sanoa, että tänne Keski-Suomen kanssa esimerkiksi Valtaran Valmetin kopit tehdään ja Valmetinkin ja Valtaran traktoreiden osalta, niin voi sanoa, että se on maataloudenkin käyttövälineenä työllistämisenä tällä alueella erittäin suuri merkitys. Eli ilman elintarviketaloutta niin Etelä-Pohjanmaa ei pärjäisi, mutta että koko suomalainen yhteiskunta, Suomi elää ruuvasta ja kun me tiedämme, että 3 päivää kun olet syömättä, niin 4. päivänä tässä maassa on kapina mellakka. Kivet lentelee kadulta tai sitten lumipaukut näin talvisin, mutta että 4 päivää enempää kansa voi olla ilman ravintoa, eli kyllä sen merkitys on valtava.
Aina on sanottu, että Suomi elää metsästä. Puu on se yksi Suomen jalka. Ilmeisesti maatalous on hyvin merkittävä. Millä lailla olet seurannut nyt tätä ihan viime päivien tilannetta Nokian ympärillä? Kyllä erittäin huolestuneena, eli kyllä Nokian isot ratkaisut tulee vaikuttamaan ja kyllähän tämä on suomalaisille ihan selkeä kriisi. Ja on selvää, että meidän pitää entisestään, niin kuin Mauri Pekkarinen, keskisuomalainen elinkeinoministeri totesi, että meidän pitää satsata tuote- ja teknologiakehityksen entistä enemmän tulevina vuosina, että me säilytämme kilpailuasetelman. Ja tässä murroksessa me hävisimme tämän. Että kun Microsoftin alusta tulee Nokia-puhelimiin, niin siinä kävi sillä tavalla, että suomalainen osaaminen hävisi tässä tilanteessa. Eli tästä on otettava opiksi ja hoidettava näiden ihmisiä, jotka joutuvat tämän tilanteeseen, mutta että ennen kaikkea rakennettava vahvempaa kivijalkaa osaamisen varaan. Niin saattaa olla, että Nokia menestyy, mutta Suomen valtio tässä kaupassa vähän hävisi. No kyllä siinä ennen kaikkea suomalainen osaaminen. Eli tavallaan nyt malli tulee Amerikasta käyttöjärjestelmien osalta, eli kyllähän tässä oli isosta tappiosta. Sen merkitys tullaan näkemään tulevina vuosina. Että tavallaan Nokia joutui pako edellä muuttamaan toimintastrategiaansa ja se ei turvautunut suomalaiseen vaihtoehtoon. Jarmo Korhosen vaalisloganissa lukee, että minun tärkein tehtäväni on työ itsenäisen Suomen puolesta. Et kuitenkaan varmaan tarkoita ihan EUsta irrottautumista tuolla sloganilla. Tarkoitan hyvin vahvasti sitä, että Suomen asioista kuitenkin pitää perustuslain mukaan päättää Suomen eduskunnassa. Eli Suomen kansa valitsee kansanedustajat ja Suomen asioista päätetään nimenomaan eduskunnassa. Ja Euroopan unionissakin oli 10 vuotta Kyösti Virrankosken MEPin avustajani, niin kyllä se on se, että Suomen linja myös Euroopan unionin politiikassa pitää päättää Suomen eduskunnassa. Ja se työ tehdään sillä valtakirjalla, jonka Suomen kansa antaa. Samoin Euroopan parlamentin jäsenet saavat valtakirjansa Suomen kansalta. Ja se on kuitenkin merkki siitä, että me olemme itsenäinen maa, meillä järjestetään vaalit, edustajat valitaan ja vallan pitää perustuslain mukaan olla kansalla ja sen valitsemilla edustajilla. Ja se myös koskettaa näitä, kun nyt viime päivinä on puhuttu näistä WikiLeaks-paljastuksista ja muista, niin minun linja on selkeä, että Suomen ei pidä missään vaiheessa liittyä näköpiirissä olevana ajalla NATOon. Eli NATOlle ei Suomen turvallisuuspolitiikka, eli Suomen oma armeija ja riittävä yleinen asevelvollisuus ja riittävät puolustusvoimat ja ennen kaikkea taitava ulkopolitiikka. Niin kuin Urho Kekkosen aikana, niin se on meidän paras turva maailman uhkia vastaan myös sotilaallisesti. Jos äänestäjät nyt äänestävät Jarmo Korhosen eduskuntaan, niin minkälaisia haasteita olet valmis ottamaan vastaan? Mitä jos tulee tilanne, että tarjotaan vaikka salkkua? No lähtökohtana teen rajusti töitä. Illalla olin tuolla Alajärvellä puhumassa ja sanon, että en tavoittele mitään kunnallisia luottamustehtäviä, sellaista olisin käytettävissä valtuustojen puheenjohtajaksi tai maakunnallisiin tehtäviin. Keskityn 100% kansanedustajan tehtävän hoitamiseen ja siitä tulevien vastuullisten tehtävien eteenpäin. Teen hartiavoimin töitä, tiedän puoluesihteerikokemuksesta, missä vaikutetaan, miten vaikutetaan. Ja sitten olen luvannut, että en ole eduskunnan hiljaisin kansanedustaja, että lupaan pitää omien tukijoitteni äänestäjien ääntä ja näiden maakuntien Suomen ihmisten ääntä sillä tavalla, että se vaikuttaa, kuuluu ja ennen kaikkea sitten myös käydä 4 vuoden aikana kentällä niin, että ihmisten terveiset sitten päättäjille varmasti menee. Koska siinä tapauksessa aina pitää muistaa, että edustan Suomen kansaa, eli kansan valitsema, eli kansan edustaja. Eli sinulla on noiden aikaisempien kokemusten perusteella tiedossa, että missä ja mitä ovia pitää avata, että asiat saadaan hoidettua. Tunnet ihmisiä. Tunnen ihmiset ja tunnen myös sen, että 4 vuotta olin keskustan ministeriryhmän jäsen ja tiedän, miten Suomessa päätökset tehdään ja missä vaiheessa todella niihin pystyy vaikuttamaan ja miten niihin vaikutetaan. Ja voi sanoa, että olen semmoinen kansanedustajanakin erittäin ärhäkkä asioiden puolustaja, setviä ja voi sanoa, että minua ei orjaksi Helsingissä tulla myymään. Näin lupaa Jarmo Korhonen. Kiitoksia Jarmo tästä juttutuokiosta. Onnea ja menestystä tuleviin vaaleihin. Kiitoksia ja menestystä Järvenradiaan.